ensimmäinen lähtö on tosiaan siellä. Järvi lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon. Ei tule kenkään tekemään. They see me rolling. They hating. Patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 Harrastuksena golf, niin kuin seuraavassa kisassa voitte nähdä, niin tuli aukastua nyt tämä moottori jo tälle ennen penkitystä ja mitattua tuo nokka. Ja siinä just sattui onneksi tuo perusympyrä olemaan samaa näiden talttojen kanssa, eli siihenhän pitää tietenkin talttanokka sitten sommitella paikalle ensi viikonloppuna toivottavasti. Tosi ensi viikonloppunahan on kilpailukki, mutta on siinä kaksi muuta päivää vielä sitten sen lisäksi. Tuo oli tuo nokka, niin arvot on suurin piirtein 4.6-4.1. Ensin antoi vähän rajummat arvot, mutta sitten ei ollut tuo yläkolkohan merkki ihan kohdallaan. Piti sitten tarkistaa se vielä, niin sai sitten uuden tarkastuksen. Nyt pitäisi vielä hiottaa vaan lisää näitä talttoja vielä. Ehkä puottaa yksi aste ainakin kokeiluksi 105. Nokkakulma näytti Katkamsilla olevan 104 asteen mallejakin valmiita myynnissä, mutta se voi olla, että se rupeaa näissä pienissä koneissa leikkaamaan sitten sitä yläpäätä jo aika lailla pois, kun kuitenkin näitä yleensä kuitenkin se 8000 pyöritetään. Niin saisi se siellä, että ei tarvitsisi romahtaa kuitenkaan vielä. Se teho. Sitten Kaasari Battleen löytyi uudet edustajat Japanista. Keijo 48. Tässä on tosiaan vaan se ongelma, että kun nämä on 48, näissä on luisti sekä läppä, niin että kummastako se nyt mitataan, se Kaasarin koko. Että jos se mitataan tästä luistista, niin minähän sen hyvin helposti saan pienennettyä, koska se mitataan tästä poikittain 90 asteen kulmassa tähän liikkumasuuntaan nähden, eli kun minä pikkusen tänne reunaan teen jotain täytettä alumiinista tai kemiallisesta metallista, niin sehän saadaan pienennettyä 45 tuo leveys, mutta jos se pitää tuo sitten kuitenkin, kun siihen jää tuo läppäkin, niin en tiedä minkälaisia ne katastusmiehet on tulkihtemaan se asia, että tämä läpän pienentäminenhän on vähän vaikeampi sitten jo tuonne saa 3 mm halkasin ja pienemmäksi, mutta sitten tietysti jos oikein ronski kaveri jättää läpäät pois ja muuttaa tuon luistin vaijerivetoiseksi, mutta voi olla, että se ei taas tule toimimaan. Mutta ensi viikon loppuun tältä osin.